Paperisateesta Sari, moi. Tänään mä esittelen teille Hartfeltin uusimman tuotepaketin, jonka nimi on Plushing Rose. Ja tää on jatkoa sille Classic Roseille, mikä tuli viime kuussa. Ja mulla on nyt tässä tää koko tuotepaketti. Ja sitä on nyt muutettu silleen, että siitä on jätetty pois tämä korttipakkaus, missä oli näitä valmiiksi leimattuja, valmiiksi tanssattuja, leikattuja kortteja, 4 kappaletta. Niin sitä ei enää tuu tässä heidän haluan kaiken paketissa. Ja sen vuoksi se hintakin on hieman halvempi. Ja tällä kertaa siinä on 4 leimasinta ja 2 tanssia ton paperivihon lisäksi. Ja mä otan ensin nämä leimat ja tanssit. Tässä on Plushing Rose Stem, jossa on 2 tällaista oksaa ja sitten on 2 varrellista ruusua tässä tanssissa. Ja se sopii yhteen tämän leimasimen kanssa kuin Plushing Rose Stem. Ja tässä on 4 erillistä leimasinta. Ja sitten tuossa tanssipakkauksessa on 4 erillistä stanssia, jotka sitten sopii näihin. Että nämä leimatut kuvat saa sitten, jos haluaa, niin stanssattua irti. Ja nämä on tällaista paksua punaista kumia, joka tarttuu sitten akryylipalikkaan. Että täällä on tämä Easy Mount takana. Eli nämä on yhdessä. Ja sitten on Plushing Rose Swirls. Eli tässä on 3 stanssia. On tuommoinen banneri ja sitten on 2 tällaista oksaa tai lehdykkää. Ja sen kanssa on sitten tämä vastaava leimasinsetti. Ja tässä on nyt nämä lehdykät. Jos haluaa tuota banneria käyttää leimatussa kuvassa, niin sitten sillä saa leikattua tästä taustaleimasimesta tämän Beautiful-sanan tämän bannerin. Eli siinä on sitten tällainen taustaleimasin myös olemassa. Mutta nämä kiekurat saa sitten leimattua tällä vastaavan leimasimella. Ja sitten tässä setissä on vielä tämmöinen Encourage You. Eli tässä on 8 eri tämmöistä toivotusta, jos tarvitsee korttiin. Englannin kielellä tosin. Ja sitten tämä paperilehtiö on niin kuin aina Hartfeltilla, niin on 12 tuumaa kertaa 12 tuumaa, 30 kertaa 30 senttiä. Ja tässä on papereita yhteensä 24 kappaletta ja jokaista näitä kuviopaperia on 2 kappaletta. Ja mä näytän nyt ensin tämän toisen puolen tästä, niin näette vähän näitä värejä. Eli Hartfeltilla on aina niin, että on valmiita korttipohjia, joita voi käyttää. Ja sitten on ihan 12x12 kokoisia papereita. Ja nämä on 2-puoleisia sitten. Mä näytän nyt ensin tämän toisen puolen ja sitten toisen. Ja nämä valmiit kortit, niin näähän kun leimaa korttipohjaa ja laittaa vähän kimalletta tai tekee jonkun pienen ruusun, niin se on nopeasti saa valmiin kortin. Ja sitten on tämmöisiä pienempiä kortteja, jos haluaa jonkun koristeen laittaa korttiin. Ja tässä on kauniita väriä. Tässä on liilaa, vaalean sinistä ja keltaista. Ja osa näistä kuvioista on aika isojakin, mutta silti käy kortteihin. Ja sitten tietenkin voi niihin muistoalbumi-skräppäyssivuihin käyttää. Ja sitten on näitä 6x6 kokoisia paperipohjia. Ja sitten on 4x6 on tullut tämmöinen uusi koko. Sitten on, nämä kaikki 6x6 paperithan on pienennetty versio noista 12x12 kokoisista papereista.
ja vielä. Ja sitten tulee näitä tämmöisiä täkejä ja tämmöisiä pienempiä kaikkia lippuja ja lappuja, mitä voi käyttää. Noin, eli siinä oli toinen puoli paperikosta ja sitten mä näytän, se toinen puoli on aina tämmöinen 12x12 kokoinen paperi. Ja tosissaan täällä on vähän tämmöistä niin kuin rauhallisempaa kuvioa ja sitten on niitä isompia kuvioita. Ja sitten on keltaista. Sitten on raitaa. Mulla tulee mieleen joku vanha tapetti tästä. Ja sama tämä. Näitäkin voi näitä kukkasia leikata ja tehdä niistä semmoisen kerrostetun kuvion, jos haluaa ihan niin kuin, tai siinä on aika paljon leikkaamista kyllä tuossa kukkasessa. Liilaa ja sitten tulee taas raitaa. Ja sitten on tämmöinen isompi kukkanen täällä kulmassa. Ja sitten on köynnöstä. Ja sitten on tuommoinen turkoosi. Ja sitten tämmöisiä mulla on vaikea käyttää, kun mä en kauheasti tee noita scrappisivuja, niin on vaikea mulle käyttää. Mutta tästähän saa kivasti kortin eteen esimerkiksi tuommoisen pääkoristeen. Noin. Eli sellainen oli tämä paperikko. Näin. Eli tämä oli se uusin Flushing Rose, minkä mä eilen pistin tuonne verkkokauppaan. Ja tämä nyt oli ihan vaan esittelyvideo. Teen kyllä sitten videon myös, missä mä käytän ihan näitä ruusustansseja ja teen kortin niistä. Ja sitten tässä kohtaa niin mä kerron, että mä olen verkkokauppaan ottanut näitä isoja Mementon musteita. Niitä on kaikki eri värejä. Sitten sieltä löytyy myös tämmöisiä pieniä, jos tykkää enemmän näistä. Mutta näitä on saatavana siellä. Ja sitten siellä on myös tämä Wown kohojauheiden kanssa käytettävä mustetyyny. Ja tämä oli niinku yllättävän hyvä. Et esimerkiksi mä kohokuvioisin tuommoista kultapaperia, niin tarttu tosi hyvin, kun käytti tätä ja Wown omaa kohojauhetta. Mutta tämä oli vain tämmöinen lyhyt mainos tähän väliin. Ja ei mitään, tervetuloa ostoksille ja hyvää viikonlopun jatkoa kaikille. Heippa!